Hei! Tällä videolla kerrotaan Diakonia ammattikorkeakoulun huono-osaisuus Suomessa karttasivustosta. Sivuston alusta löytyy käyttöohjeita, jotka kannattaa ilman muuta lukea. Sivusto on suunnattu muun muassa paikallis- ja aluetason päättäjille, kuntien ja hyvinvointialueiden viranhaltijoille, hanketoimijoille ja kaikille huono-osaisuudesta kiinnostuneille. Tässä on karttasivuston indikaattorivertailu. Vasemmalta pystyy valitsemaan tarkasteltavat muuttujat, aluetason, alueen, sen mitä sivustolla näkyy, ja sen tarkastellaanko vuorovaikutteista vai staattista karttaa. Staattisessa kartassa ei ole kaikki mahdollisia hienouksia, mutta se on yhteensopiva esimerkiksi ruudunlukuohjelmien kanssa ja täyttää saavutettavuusdirektiivin vaatimukset. Keskellä on siis tämä kartta. Vuorovaikutteista karttaa pystyy zoomailemaan, liikuttelemaan ja tarkastelemaan koko ruudun tilassa. Ja tässä oikealla on tällainen pistekuvio vertailun helpottamiseksi. Tällainen vertailutieto auttaa esimerkiksi palvelujärjestelmän kehittämisessä tai hanketoiminnan suunnittelussa. Näitä Sotkanetistä otettuja tilastoja ei ole esitetty suoraan, vaan ne on mediaani suhteutettu. Mediaani, eli tilastoissa keskimmäinen hyvinvointialue, seutukunta tai kunta, saa vertailuarvon 100. Mihin muut alueet suhteutetaan? Katsotaanpa asiaa käytännössä. Tästä pystyy valitsemaan muuttujaluokat. Summamuuttujat kuvastavat huono-osaisuuden 3 ulottuvuutta. Inhimillistä, taloudellista ja sosiaalista. Huono-osaisuus yhteensä on näiden 3 ulottuvuuden keskiarvo. Näiden muuttujien sisältö on kuvattu karttasivuston lisätietoja osiossa, jonne pääsee klikkaamalla täältä. Täällä on esitetty kaikkien näiden muuttujien sisällöt. Ja takaisin indikaattorivertailuun pääsee klikkaamalla täältä. Nyt valitaan summamuuttujista inhimillinen huono-osaisuus. Pysytään, otetaanpa summamuuttujat ja täältä inhimillinen huono-osaisuus. Pysytään hyvinvointialueiden tasolla ja valitaan alueeksi Pohjois-Savo. Tarkastellaan kaikkia tason alueita ja painetaan päivitä kuvat. Ja näin nämä kuvat päivittyvät. Pohjois-Savon hyvinvointialue saa vertailuarvon 113. Tämä tarkoittaa, että inhimillinen huono-osaisuus on 13% keskitasoa korkeampi. Keski-Pohjanmaan vertailuarvo 73 vastaavasti tarkoittaa, että inhimillinen huono-osaisuus on 27% keskitasoa matalammalla tasolla. Kannattaa siis muistaa, että mitä suurempi lukema, sitä huonompi tilanne. Täällä alempana näemme aikasarjakuvion 2010-luvulla tapahtuneista inhimillisen huono-osaisuuden muutoksista. Nyt siinä näkyy kaikki hyvinvointialueet ja se on vähän sekava. Mutta valitaanpa näytettäväksi alueeksi valittu alue ja sen naapurit ja klikataan päivitä kuvat nappia. Näin päivittyy kuviot näin, että näkyy Pohjois-Savo ja sen naapurit. Ja sama tapahtuu täällä paikasarjakuviossa, jossa näkyy 2010-luvulla tapahtuneet muutokset. Koska tiedot ovat mediaanisuhteutettuja, niin nämä aikasarjat kuvastavat paikallisia muutostrendejä, eikä niinkään valtakunnan tasoisia muutostrendejä.
Ja täältä alempaa löytyy myös Gini-kerroin kuvio, joka kuvastaa alueen kuntien välisiä eroja. Eli mitä suurempi Gini-kerroin valitulla muuttajalla on, sitä suuremmat erot alueen kuntien välillä on. Mutta ei tässä vielä kaikki. Valitaan kuviossa näytettäväksi alueeksi valitun alueen kunnat ja klikataan päivitä kuvat nappia. Nyt näihin kuvioihin tulee näkyville Pohjois-Savon kunnat ja näemme miten suuri vaihtelu hyvinvointialueen kuntien välillä saattaa olla. Ja otetaanpa toinen esimerkki. Sivustolla on mahdollista tarkastella huono-osaisuuden ulottuvuuksien osamittareita. Valitaan muuttujaluokaksi huono-osaisuuden sosiaaliset seuraukset ja sieltä kodin ulkopuolelle sijoitetut alaikäiset. Valitaan aluetasoksi kunnat ja täältä Lappeenranta. Painetaan päivitä kuvat nappia. Ja näin. Karttapohjalla saattaa muuttujista riippuen näkyä valkoisia alueita. Tämä tarkoittaa, ettei kyseisestä kunnasta ole saatavilla tilastotietoa. Tätä voi esiintyä etenkin pienempien kuntien kohdalla. Lappeenrannan osalta tilanne näyttää oikein hyvältä. Kodin ulkopuolelle sijoitettiin on selvästi keskitasoa vähemmän. Mitenkäs aikasarjakuvio? Nyt tämä näyttää erittäin sekaavalta, mutta valitaan valittu alue ja sen naapurit ja klikataan päivitä kuvat. Ja nyt aikasarjakuviosta voi nähdä, että Lappeenrannassa ja Imatralla kodin ulkopuolelle sijoitettujen määrä on laskenut 2010-luvulla selvästi. Tästä voikin miettiä, että mistä tämä johtuu ja voitaisiinko muualla ottaa sitä oppia. Yksityiskohtana mainittakoon, että sivuston tuottamia kuvioita pystyy tallentamaan myös omaan käyttöön. Kuviota kun klikkaa hiiren oikealla napilla, niin valikosta voi valita tallenna kuvaa nimellä, tai sitten voi valita kopioi kuva ja liittää sen vaikkapa Word-tiedostoon. Kartan osalta pitää ensin valita staattinen kartta ennen kuin sen voi tallentaa. Kuten näette, kuvion alareunaan tallentuu automaattisesti lähdetiedot sekä päivämäärä, jolloin kuvio on luotu. Seuraavassa videossa tutustumme muun muassa postinumerotasoon ja alueprofiiliin. Kiitos katselusta!